Minkälaista apua teidän osasto on saanut kummilta? Osastoissahan se toiminta meillä tapahtuu. No vi har ju en jättebra nytta av att veta exakt vad som pågår där på fältet. Löydettiin sieltä paljon osaston kehittämiskohteita ja tunnistettiin niitä meidän olemassa olevia vahvuuksia. Och det hjälpte ju oss sedan när vi skulle göra vår egen verksamhetsplan för följande år. Että osastot voi hyvin, niin silloin koko Punainen Risti voi hyvin. Otetaan kummiin yhteyttä, kutsutaan hänet käymään.